Kotona valmistettu täyssäilyke oikein valmistettuna säilyy vähintään muutaman vuoden. Voit purkittaa kalaa, lihaa, keittoja, sieniä, purkereita tai oikeastaan aivan mitä haluat. Itse säilymällä voit vaikuttaa myös muun muassa lisäaineiden määrään. Purkituksessa on oltava huolellinen raaka-aineiden laadun, katkeamattoman kylmäketjun sekä tiiviin sauman kanssa. Riittävä lämpökäsittely tekee purkista steriilin. Nämä kaikki vaikuttavat säilykkeen laatuun ja säilyvyyteen ratkaisevasti. Tällä videolla opit käyttämään ja huoltamaan Erätapion purkinsuljinta. Mukana on myös pari helppoa reseptiä. Säily itse puhtaista raaka-aineista, niin tiedät mitä syöt. Ennen kuin alat valmistamaan säilykkeitä, tutustu näihin ohjeisiin huolella. Lisätietoja purkittamisesta on Erätapion nettisivulla www.eratapio.fi. Tutustu myös painekeittimen ohjeisiin. Muikku on erinomainen säilykekala. Vastaavasti voit käyttää särkeä, ahventa tai mitä tahansa kalaa. Valmiissa maustekastikkeessa on mukana kaikki tarvittava, siis suola ja halutut mausteet. Kokeile rohkeasti omia reseptejä, muun muassa savustamalla saat hienoja aromeja purkkiin. Lohipurkeri on mainio retkieväs, käy myös lounaaksi. Harmi kyllä nämä eivät yleensä säily kovinkaan kauan. Sen verran maukasta se on. Purkin suljennassa on erittäin tärkeää tehdä ykkösvaihe niin sanotusti perille saakka. Kannen ja purkin reuna taivutetaan tuplana limittäin. Tarkkoja kierrosmääriä on mahdoton sanoa, sillä suljentaa vaikuttaa pyöritysnopeus suhteessa vääntövoimaan. Harjoittele sulkemista muutamalla tyhjällä purkilla, niin saat tuntuman sulkimen käyttöön. Ylhäältä päin. Ensin ykkösvaihe perille saakka. Sitten kakkosvaihe noin 10-15 kierrosta. Jokaisen purkin sauma tarkistetaan silmämäärin. Sauman tulee olla sileä ja siisti.
Apuna sauman laadunvalvonnassa voidaan käyttää myös työntömittaa. Eri purkkimalleilla voi olla erilaiset optimaaliset mitat. Kysy tarkemmin purkin toimittajalta. Jos purkkeja tehdään kerralla hiemankaan enemmän, on koneellinen suljenta hyvä vaihtoehto. Kulmavaihdeadaptereita saa erätapilta. Koneellisesti suljettaessa on tärkeää, että ei pyöritetä liian montaa kierrosta, eikä liian nopeasti. Erätapio purkin sulkimella teet vaivatta 200–800 gramman säilykkeitä. Säätö erikokoisille purkeille on tehty helpoksi. Muutaman kerran kokeiltuasi opit nopeasti säätämään sulkimen haluamallesi purkkikoolle. Puhdista kone tarkasti jokaisen käyttökerran jälkeen. Koneessa on 2 rasvanippaa, joihin tulee lisätä vaseliinia noin 100 purkin välein. Painekeittimellä purkit steriloidaan. Riittävä keittoaika esimerkiksi Sitran painekeittimessä 114 asteessa on kalalle 75–90 minuuttia ja lihalle noin 2,5 tuntia. Riittävä keittoaika määrittyy lämpötilan suhteesta keittoaikaan. Lisää asiasta Erätapion nettisivuilla. Nosta purkit keittimeen. Lisää vettä noin puolet tai 2/3 keittimen tilavuudesta. Noudata painekeittimen käyttöohjetta. Tarkista, että kattilan painetiivisti on kunnolla paikoillaan. Laita kansi kiinni ja aseta paineenpurkuventtiili paikoilleen pohjaan saakka painamalla. Laita levy maksimilämpötilalle. Riippuen hellan tehosta keitin on saavuttanut maksimilämpötilansa noin puolen tunnin kuluttua ja paineventtiilistä alkaa tulemaan höyryä tasaisesti. Kun höyryä tulee tasaisesti paineventtiilistä, otetaan kellonaika ylös. Keittoaika lasketaan tästä hetkestä. Kun riittävä keittoaika on saavutettu, nosta kattila jäähtymään tiskialtaaseen tai vesisaaviin. Älä vapauta paineventtiiliä vielä. Painetta saantuu itsekseen kattilan jäähtyessä. Jäähdytä ainakin puoli tuntia. Nosta purkit ja kuivaa ne. Aseta vaikkapa pyyheliinan päälle jäähtymään. Purkissa maut tasoittuvat ajan myötä.
Säilytä purkit viileässä ja kuivassa paikassa. Lisätietoja purkituksesta Erätapion nettisivulla www.erätapio.fi.